Helsingin olympiastadion on yksi maailman viidestä edelleen toiminnassa olevasta kesäolympialaisten areenoista. Stadionin yli 260 miljoonaa euroa maksava perusparannushanke alkoi maaliskuussa 2016. Kesäkuussa 1938 käyttöön otettu olympiastadion on rakennustaiteellisesti arvokas funkkisrakennus, ja stadionin tapahtumilla on ollut merkittävä rooli osana suomalaisuutta ja myös osana Suomen historiaa. Vuonna 2010 valmistunut perusteellinen kuntotutkimus osoitti, että kiinteistö on vailla pikaista ja täydellistä uudistumista. Olympiastadionin hanke on suurin Skanskan Suomessa koskaan toteuttama talonrakennusurakka, jossa Skanska on yksin päätoteuttajana. Sopimuksen arvo Skanskalle on 156 miljoonaa euroa. Tilaaja on asettanut tietenkin tälle hankkeelle tavoitteeksi sen, että pysytään annetussa budjetissa ja hanke valmistuu aikataulun mukaisesti ja tietenkin sen, että työt toteutetaan turvallisesti ja laadukkaasti. Ja sen niin kuin perusedellytyksiä tietenkin on tämmöinen yhteistoiminta, jossa eri osapuolet aktiivisesti keskustelee avoimesti asioista. Tietomalleja on hyödynnetty muun muassa suunnitteluratkaisuja, talotekniikkareittejä ja vaikkapa näiden teräskatosten, terärakenteiden mittamaailmaa mietittäessä. Helsingin olympiastadionin korjauksen hinta on noussut alkuperäisestä reilusta 210 miljoonan euron summasta reilulla 50 miljoonalla eurolla. Lisälaskua ovat tuoneet esimerkiksi vanhojen betonirakenteiden vahvistamiset. Yksi vaativimmista tehtävistä on ollut vanhojen betonirakenteiden, kehärakenteiden vahvistaminen vanhojen katsomoalueiden alla tulevia teräskatoksia varten. Työ on pääosin melkein kokonaan käsityötä aina materiaalien siirrosta lähtien. Nyt ollaan stadionmaljan pohjoispuolella maanalaisessa logistiikkatilassa. Täällä nämä betonirakenteet on poikkeuksellisen massiivisia tämmöiseen talonrakennuskohteeseen. Nämä jälkijännitettyjä rakenteita ja vastaavanlaisia yleensä on vain infrapuolella silloissa. Teollisuudessa talonrakennuspuolella yleensä tämmöiset rakenteet on elementtirakenteisiin. Stadionin pääkatsomo katettiin aikanaan jo rakennusvaiheessa ja itäkatsomo vuonna 2005. Peruskorjauksen yhteydessä myös kaarteiden katsomot katetaan ja tähän kuluu miljoonia kiloja terästä. Ollaan Helsingin olympiastadionin eteläkaarteen katsomon katoksen alapuolella asennustelineillä. Yläpuolella näkyvien teräristikoiden konepajasuunnittelun ja asennussuunnittelun varmistaminen ja seuranta aloitettu jo yli puoli vuotta ensimmäisten ristikoiden saapumista työmaalle. Ensimmäinen ristikko, joka painoi noin 90 tonnia, oli pituudeltaan noin 40 metriä, asennettiin paikalleen juhannuksen jälkeisellä viikolla. Katoksen rakenteita kannattelevat teräslaakerit on ostettu tuoteosakauppana Saksasta. Nämä laakerit on mitoitettu eri kuormitustilanteille, muun muassa eri tuulen suunnille, lumikuormille, yläpuolisten rakenteiden eri muodon muutoksille, lämpötilavaihteluista johtuen ja niin edelleen. Ja näiden suunniteltu käyttöikä on 50 vuotta. Olympiastadionin kauniit betonipinnat jäävät työn edetessä osin esimerkiksi julkisivun alle piiloon. Alkusyksystä stadionilla on tehty koejulkisivuasennuksia. Katsomon etelä- ja pohjoiskaaretta sekä itäosaa kiertää yläosastaan tämmöinen lautaverhous, jonka lautaverhouksen räystäskorkeus on vanhaa räystäskorkeutta noin 2 metriä korkeammalla siitä syystä, että tämä katsomon teräsrakenteet ei näy tässä julkisivussa. Korjausurakka valmistuu loppuvuonna 2019. Yleisölle olympiastadion avataan kesällä 2020. Olympiastadion on Suomen merkittävin suurtapahtumien areena. Stadion on yhteisöllisyyden, kohtaamisten ja elämysten paikka.